No niin, tervetuloa nyt sitten taas näihin sessioiden jälkeisiin puinteihin. Meillä on ollut aika tiiviit pelit ja pöytä on ollut 2 jaksoa nyt yhdestä raudottajasta kevyempi, joten se on muuttanut dynamiikkaa ja saattaa tämä pöytä vielä höpinöidenkin aikana kevetä, koska Aaveen täytyy ehtiä bussiin, mutta annetaan sana sulle ekana. Mitä fiiliksiä tässä nyt on sekä oltu kaiken maailman jälkimainingeissa, Gustav melkein kuoli, sen jälkeen kaikenlaista on tapahtunut. Mitä tunnelmia? Gustavin kuolema ihan silleen, mä tiesin, että Aurelio haluaisi parantaa sen niin kuin loppuun asti, että ei siitä ollut niin kuin mitään epäilystäkään, etteikö Gustav parantuisi, koska kyllä tuo handlaa. Siis tyyppi pelasti mun hengen ja sen lisäksi vielä sait sen laatikon takaisin. Niin. Yeah. Niin ja sitten vielä puhumalla. Yep. Ja kääntyy ja kävelee pois. Niin kuin, Mun parhaimmat skillit, healing ja vittu talking. Ei, suosittelu 7. Joo, ei todellakaan. Mutta toi oli fiilikset, mutta semmoinen niin ontto vatsa vähän niin kuin ton viimeisen jälkeen. You'll get used to it. Nyt tuli paha mieli. Joo, tuossa viimeisessä jaksossa se oli aika paha, että puhui tälle haltijakapinalliselle lähdöstä ja sitten luovutti hänet kruununkaartille. Ikävää teki. Ja mä olin myös aika silleen vakuuttunut, että sä päästät sen menemään. Mäkin olin aika loppuun asti itsekin. Sitten mä näin, Joo. Mäkin olin aika vakuuttunut, kun mä avauduin sille halteelle, mutta sitten mulle tuli pulkku rintaa, että siltä se tuntuu. Right back at you. Se on kyllä, siis vaikka me nyt kaikki tiedetään, että raudottajat ei ole mitään hyviksiä, niin toisaalta oli tää haltija ollut aika kavala, että siinä mielessä ehkä tää oli joku Merhealin karma, mikä häneen sitten iski kuitenkin sieltä jostain. Joo. Aikamoisia. Mitäs no hei, miltä se nyt tuntui? Sä olit taas nyt sitten siellä ihan raudottaja-johtajana vaan taas, koska varsinainen johtaja oli koomassa tai missä ikinä. Slack-offaamassa. Niin, ottamassa vähän lepoa. No oli tosi mukava tilanne niin kuin aloittaa taas tämä uusi johtajuus ja ryhmäyttää vähän tätä ryhmää, niin oli aika haastavaa. Mutta musta oikeasti tuntuu, että nyt tästä jotenkin ehkä alettiin pääsee silleen yhtä köyttä vetämään. Niin, salaista köyttä ehkä. Niin. Teillä oli pieniä ryhmäytysharjoituksia. Käytiin tavernassa ottamassa peikkoviinaklunkit ja sitten sen jälkeen oli vielä tämä interventio Nialin kanssa, mistä tulikin vähän kuumempi juttu. Firmasta työntekijät munapahasti. Ei kerrota toimarille tästä mitään. Tää on nyt bondataan. Mua jännittää kyllä, miten pitkään tämä salaisuus pysyy Gustavilta pinnan alla. Joo, kyllä oli aikamoiset high highs and low lows tossa kyllä ja jotenkin kauheasti tunteet lähtee pintaan tulemaan kyllä kun oman hahmon psyykettä pöyhii, niin oli kyllä ilo pelata näitä hetkiä ja morjens, yes. Moi. Mä oon tässä. Tässä kulmassa kuuntelen, Hän on vielä Hän on vielä täällä. Bussi ei ole vielä lähtenyt. Tuota kameraa, että et blokkaa yhtä suuntaan. No joo, mutta hyvä. Niin. Joo, eikä nopat kertovat tarinaa, että kyllä olisin piilottanut vielä salaisuutta kauan, mutta nyt se kävi näin. Mutta ehkäpä tämä on nyt se semmoinen sitten, interventio käytit sitä sanaa, niin ehkäpä tämä on nyt sitten road to niin kuin cohesion meidän ryhmässä nyt sitten. Tai sitten ei, voi olla, että se menee sitten toiseen suuntaan. Mutta joo, oli kyllä kiva pelata näitä tunteellisia hetkiä. Joo, koska kyllä sut vedettiin aika silleen kovaan tunnekuohuun tässä. Syvään päätyy kirjaimellisesti. Kyllä. Joo, se oli itsellekin kyllä jotenkin tunteikasta pelata sitä, kun jotenkin mä oon niinku tosta Antin heittämästä immersiosta ihan rikki silleen itse, että mä oon jotenkin syvällä sisälläni, että niinpä, niinku, että Nial on mitä on itsekin, mutta hän on kohdannut kovia ja nyt jotenkin eläydyn henkilöön, joka on silleen, en mä tajua. Joo, se on kiinnostavaa. Ihanaa, jos saa pelijohtajan puolelle, niin sitten on jo
half points victory. No. Todellakin. No mitäs sitten? No mitäs sitten? Mites sun kokemukset näistä 2 jaksosta? Vihdoin syke alkoi laskemaan kerrankin. Joo, mutta siis yllättävän korkealla ne pysyy ne sykkeet, kun ihan vaan katsoo tuolta vierestä ja on vaan silleen niin kuin, varmaan mun nauru kuuluu siinä kohtaa, kun toi AV veti ton hustlen niin meikä vaan kuuluu vaan Mutta siis ihan sikana jotenkin, nyt tuli taas ihan älyttömästi tosi isoja hetkiä ja ihan niin kuin tosi mielenkiintoisia hetkiä, just toi sun melkein hukkuminen ja sitten toi liekki-interventio ja niin kuin aivan niin kuin, jotenkin taas ihan älyttömästi niin kuin tapahtui kaikkea ja jotenkin hienosti jotenkin löytyi tosi paljon niin kuin kaikille niin kuin tilaa niin kuin taas jotenkin ja myös avattiin tosi paljon lorea, mikä on tosi, itse tykkään sitä kuunnella ja tosi kivaa. Saatiin vähän Holvin lisää uskonnon lorea ja vähän Celestinin seuraajista puhuttiin ja vähän eikö kirjastolla, Miniorin kirjastolla vähän edgailtiin siellä Kyllä kanssa. ainakin se mainittiin muutaman kerran, että sitä voi sitten pitää silmällä, mitä kaikkea siitä puhutaan ja onko se kuinka tärkeä juttu selvinnee. Ja olihan toi loppuantamille, että se on ensimmäinen asia, jonka Gustav kuulee. Ihanaa. Nyt en malta odottaa kyllä ensi kertaa. Jep. Ja olisi kyllä se ihan alussakin vielä niin hyvä kuin silleen, että mä en kuollutkaan. Mutta Ilmari yrittää hukuttaa kuitenkin, mutta vielä tuohon suohon. Okei, joo. Tää olikin vähän liian helppoa. Siinä alussa kävi kyllä monta asiaa myös aika nopeasti, jos puhutaan niin kuin, ei viime sessiosta, mutta sitä edellisen alkua, kun Navreen oli siellä varastamassa arkkua ja näin, niin jotenkin mä huomaan, että mä en ajatellut sitä, että se voi päästä pakoon. Ehkä sen takia, koska sitä ennen te olitte voittaneet sen minuarin, mistä mä ehkä vähän ajattelin, että no tätä ne ei ehkä voita. Ne voitti sen. Joten nyt mä lähdin varmasti siitä käsityksestä, että ne saa sen kiinni, saa sen hengiltä ja sitten jatketaan. Ja sitten mä olin, että se pääsi pakoon, mitäs tässä nyt tapahtuu? Ja mä kirjoitin jonnekin tänne, että ai niin, hei muista tää juttu. Ja sitten mutta myös se, että nopat siinä kertoivat tarinaa, mikä on Valtterin suosikki hokema aina ja ikuisesti. Aina. Niin siinähän ne kertoi, koska hän heitti sieltä Vyrmraa ja te heititte Pelgiriä ja epäonnistumisia vaan toisensa perään. Mutta sitten jotenkin sitä kävi näissä viimeisimmässä 2 jaksossa tosi kiinnostavilla hetkillä sitä, että miten äärirajoilta me mentiin, että kuinka paljon Vyrmraa ja Pelgiriä heitettiin. Se oli jotenkin aika jotenkin niin kuin merkille pantavaa ja just sitten tässä viimeisimmän jakson alussa niin Nialin koita tahdonvoimalla pitää itsesi kurissa, mutta se on haitalla. Ensimmäinen noppa, minkä Antti heittää. Vyrmra, mutta se on haitalla, joten vielä toinen noppa ja se on Pelgir, niin joudut tähän haasteeseen haitalla. Hän heitti Vyrmran ja Pelgirin, mutta haitassa Pelgir ja hänen epäonnensa on se, mikä jää voimaan, sillä liekki räiskähtää, vaan ei suinkaan Nialin sorminäppäryydestä, vaan hänen paljaista kämmenistään. Siinä kyllä oli sitä jotain. Se oli kyllä karvasta kalkkia. Mä jotenkin pysähdyin siihen ensimmäiseen ykköseen silleen, että ei kun heitä uudestaan ja ei. Voinko mä jättää tämän tähän? Tähän? Nyt ei tarvi varmaan toista heittää. Onko tässä sellainen sääntö, että jos ja sit, hetkinen, joo. Mutta jotenkin tulee yhä enemmän ja enemmän sellainen niinku olo, että tarvitsee varusteita ja tarvitsee työkaluja ja tarvitsee kaikkea. Jotenkin kaikki hajoaa ja kaikki menee niinku rikki ja haavoja täynnä ja jotenkin, että sen takia mä nauttisin syvästi siitä hetkestä, jolla sai painaa niin kuin pään höyhentyynyä vastaan ja olla hetken aikaa, heittää vähän läpyskää ja olla vaan. Ja sitten taas ruvettiin sulattamaan tikareita käsillä. Mutta just that one moment mä olin niin kuin, että this is my life. Jotenkin niin kuin, hetken hengähdys. Joo, mäkin kuvittelin, että mitä siitä aamusta tulee. Mä ajattelin, että ehkä tässä tulee sellainen, että nyt ne heräilee ja ne on silleen, mä syön hyvän aamupalan ja tänään mä niinku venyttelen ennen päivän alkua. Tasottava peikko viina. Kyllä, joo, tasottavat klunkit. Joo. Mutta sitten totta kai suurin asia käsillä oli sen Nialin taikuus, joten sinne
kannattaa sukeltaa Niin kerkesi suoraan. 3 minuuttia olla ihan tavallinen teinipoika. Ja mä ajattelin, että mä oon niin fiksu, kun mulla on tää trikki. Joo. Sä preppasit sen jakso aikaisemmin, se oli niinku pitkä. Kyllä, my cover was ready, mut sitten tämä kaveri päätti toisin. Eli palaamme takaisin noppiin, Palaamme. jotka kertoivat tarinaa. Kyllä. Joo. Mihin meitä tarvitaan tässä pöydässä oikeasti? Niin. Nopat En tarvitaan. tiedä. Pelkät nopat jatkossa. Mutta ei muuta. Odotan innolla seuraavia jaksoja. Minä ja, myös. Minä myös. Erittäin. Joo. Eli katsotaan, mitä nopat meille sitten kertoo.